jäätikellä suorastaan jään päällä. Tätä ei kyllä jääksi uskoa, kun tää on ihan mustaa täältä reunoilta. Mutta jään päällä nyt kuitenkin. Menin tänne, koska tuolla oli iso kyltti, että tänne ei saa mennä. Mitä muuta suomalainen mies voi tehdä kuin mennä silloin tänne. Nyt olemme saapuneet islantilaiseen metsään. Pitää olla kovasti varovainen, ettei eksytä. Sillä tää on tuuhea metsä. Tästä melkein ei näy läpi. Huhhuh, löydettiin ulos. Kyllä, Black Sand Beach. Ja kuuluu kivipylvään. Ja nurkan takata pitäisi avautua luola johonka. Joka oli minusta Game of Thrones elokuvaa. Nyt on hyvä, kun aallot ei ylennä tänne asti, niin tänne pääsee kävelemään. Aika makea. Merkillinen paikka, täällä ei ole yhtään mitään, mutta tie tänne oli ihan järjettömän mukava, nimittäin se tuli tuon vuoren yli tuolta. Voi sitä riemun määrää, kun sai hiekkatiellä ajaa tuollaista, vaikka oli tänne alaspäin tuleminen jostain syystä vähän pelottavaa. Niin kuin näkyy, tänne on jo NATO käynyt jättämässä jalanjälkeensä, mihin amerikkalaiset menee. Sinne jälki jää, koska jälkiähän ei siivota, vaan kaikki jätetään niin paskalahkeesta. No, tämä kyllä pikkuhiljaa häipyy tämä ongelma täältä, mutta erikoinen paikka sinä. Erikoinen paikka sinä. Aivan on kyllä sen verran laho, että sitä ei pääsisi tutkimaan mitenkään. Vaikka tekisi mieli mennä tuonne hyttiin, mutta kestäisikö tää sen verran? Kestää sen verran. Laivaan päästään. Oho, ei peito muuten kestä. Ritisee jo. Ja toi kansikin tuolla näyttää itse asiassa aika huonolta. En tiedä, onko täällä ketään niin vanhoja, ketkä muistaa, millainen oli kavevene, mutta tää on vähän samanlainen kuin kavet oli aikoinaan Suomessa. Tai ehkä aavistuksen isompi. Tää on kaven ja kalan välistä. Mutta kauan tää on tässä ollut. Eräänlainen äyskäri tämäkin. Nyt pitää ottaa pieni hörppy vettä. Ja sen jälkeen lähden ajelemaan tonne. Menomatkalla ehkä maltan pysähtyä katselemaan noita putouksia tänne tullessa. En malttanut.
lähdettiinkin Wolfin kanssa vähän eri reiteille. Mä tulin tätä yhtä kanjonia katsoa, tänne oli aika paska tie. Ja tän lopussa pitää kävellä ihan vitun pitkä matka. Ja Wolf ei oikein lonkkansa kanssa tykännyt kävelystä ja huonosta tiestä, niin hän lähti katselemaan muita mestoja. No, nyt on todellakin makea mesta. Tää on tämmönen kanjoni, missä virtaa vesi. Näyttää pirun kirkkaalta. Noin seinät on tuollaista, en mä tiedä mitä ne on. Islantilaisilla on joku oma sanonta noista tällaisille paakkikallioille, mutta aika makeen näköisiä ne on aika hieno paikka. Pakko kyllä myöntää, että ei tällaista. Todella upeaa. Kannattaa tulla käymään. Täällä olisi mahdollista ottaa myös suihku, vähän niinku roomalaisessa kylpylässä. On jakkarat ja kaikki, missä istuu ja ihmetellä maailman menoa. Mutta jätetään se nyt väliin. Nyt tuo kauempana oli portaat tänne alas ja mä olin sankarimatkailija ja tuli tuolta omia reittejä. Nyt vähän harmittaa. Olen vanha mies ja portaita pisti takas ylös. Välillä ihmettelen, mitä ihmiset tekee yhden kuvan takia. Ihan niin kuin minä itekin. Vähän pelotti tulla tänne, mutta tulin silti. Itse asiassa herran jestas mikä mesta. Mut nyt on pakko lähteä kävelemään takaisinpäin. Alkaa tuntua siltä, että en jaksa mennä enää pitemmälle, vaikka tuolla on aika hieno tuo kulko. Tämä oli käymisen arvoinen paikka. Kyllä tänne kannattaa nähdä vaivaa ja tulla. Makea mesta, todellakin. No niin, nyt odotellaan laivaan lähtöä. Meillä on täältä Tanskaan, niin kuin näkyy, niin täällä on muitakin motoristeja. Aika hyvin nämä prätkät hävisi tänne, koska ei näitä silleen näkynyt tuolla saarella oikein missään. Ne oli jossain tuolla eri reiteillä, mitä me. Mutta tää on ollut hyvä reissu. Nyt ei muuta kuin ihan helvetin tylsä 2 vuorokauden laivamatka Tanskaan. Ja siihen sitten kaiken kruunaa vielä niin Ruotsin läpiajo rangaistus, joten napakkaan kamerat pois ja luultavasti aion seuraava 2 vuorokautta maata hytiseen. Niin paljon päikkäreitä kuin ikinä pystyy, joten minä päätän täältä tähän. Ei muuta kuin Well, I went to the näkemiin Islanti. Ehkä joskus uudestaan, ehkä en tiedä. Noniin. Moi moi.